olisi ruuat preppailtu muutamalle päivälle ja siellä on tosiaan riisi, kanaa, kesäkurpitsaa, paprikaa ja öljyä. Kesäkurpitsat vähän käristy tuossa pannulla, niin ne on noin tummia. No niin, moikka ja tervetuloa uuteen videoon. Tänään on torstaipäivä ja mä ajattelin, että mä voisin kuvailla mun paria seuraavaa päivää. Niin joo, mä oon tänään herännyt aamulla 5 aikaan. Mä en saanut enää nukuttua. Mulla oli kova nälkä tossa aamulla ja mä nukuin tosi huonosti ton viime yöt. Mä heräilin paljon ja mä en enää saa sitten nukahdettua, kun mä heräsin. Ja mun eilinen päivä oli kanssa, suoraan sanottuna ihan kauhea, että mä olin väsynyt ja kiukkunen ja mulla oli nälkä ja ei meinannut lähteä se päivä ollenkaan käyntiin. Niin mä itse asiassa eka ajattelin, että mä olisin kuvannut mun eilistä päivää, kun mä kävin tuossa vähän ruokaostoksilla ja muuta, mutta ei sitten ollut oikein fiilistä siinä olotilassa alkaa kuvaamaan. On kyllä nytkin tosi väsynyt, mutta yritetään kuvata, jos mä saisin jotain hyvää matskua tänne. Mä laitoin kyllä heti tänään aamusta viestiä valmentajalle tosta mun eilisestä päivästä ja sitten tosta viime yöstä, että miten nukuin. Ja sieltä tuli sitten, että tälle päivään ekstra kaloria ja varmasti tekee tosi hyvää. Mä tuossa kuvasinkin mun aamupuuroa, niin siihen mä laitoin banaania lisäksi, niin siitä tuli kyllä tosi hyvä ja iso puuro. Mä ajattelin, että mä lähtisin tästä kohta kauppaan ja ostaisin sitten leipää. Ja otan siitä leivästä niitä ekstra kaloreita nyt sitten tälle päivään, niin joo, kuulostaa aivan ihanalle. Mä oon himoinut paljon leipää. Vaikka siis saisinhan mä syödä tässä kyllä leipää vaikka välipalalla, jos haluaisin, mutta sitä on liian vähän, niin en ole halunnut syödä, kun siihen vaan jää semmonen himo. Mut joo, tänään olisi sitten kans reeniä tiedossa, niin mä koitan sieltä kuvailla vähän jotain pätkää. Mä alan lähteä pikkuhiljaa sinne kauppaan, niin jatketaanhan myöhemmin. No niin, nyt on kaupassa käyty. Mä ajattelin, että mä voisin näyttää vähän pikaseen, mitä mä ostin. Elikkä tää on niinku mun välipalalle. Ylikypsät banaanit, mun best. Ja sitten se leipä. Elikkä perunarieskaa. Tätä mä lähdin hakemaan. Ja tää on hyvä. Tässä on paljon hiilaria, vähän rasvaa. Varmasti hyvä tähän tilanteeseen. Ja sitten sen kanssa olisi tällaista. Tää näytti hyvältä. Kylmä savukana. Joo. Ja sitten vielä ennen kisaa ajattelin laittaa tällaisen color maskin. Kai tää on. Tai no tää on sävyyte. No kuitenkin tämmönen. Saa vähän hiukseen kiiltoa ja tummuutta. Niin joo. Tällaiset pikkuostokset.
No niin, nyt on käyty treenillä ja treeni oli itse asiassa yllättävän hyvä, vaikka en ole nyt tosiaan nukkunut viime yönä hirveästi. Ja joo, mä söin tuossa treenin jälkeen ja no ennen kuin tulin kotiin, niin mä kävin Normalissa ja mä ajattelin, että mä voisin esitellä vähän mitä mä ostin sieltä Normalista. Ja sieltähän siis lähti tämmönen iso kassi mukaan. Eli ihan ekana mä ostin tällaista rosmariini-hiusnaamiota äitille. Samaa sarjaa oli tullut tällaisia suihkeita. Tämmönen rosmariinisuihke ja sitten tällainen biotiinisuihke. Niin tää rosmariinisuihke on äitille. Ja sitten tää biotiinisuihke olisi mulle. Tää pitäisi niinku auttaa hiusten kasvussa ja tuoda lisää kiiltoa ja jotain semmoista, niin mä ajattelin, että mä kokeilen. Mun lemppari kasvonaamio. Tää Garnierin hiuspinnejä. Nää olisi niinku kisareissulle. Mä ajattelin, että mä teen semmosen etukiharajutun, niin sen ajattelin kiinnittää tonne ylös, että se pysyy kiharalla. Ja sitten höyliä. Tätä Anuan kasvotouneria. Tää on ihan sika hyvää. Mä oon ostanut tätä sieltä Jeposta aikaisemmin, mutta nyt tätä oli tullut Normaliin, niin ostin sieltä. Siellä se oli itse asiassa vähän halvempaakin. Ihon rasvaukseen tällaista Dovea. Mulla on aikaisemmin ollut sitä semmoista ihan perinteistä Dovea, mutta mä en nähnyt sitä siellä, niin mä otin tätä nyt testiin. Pitää aloittaa ihonrasvaus hyvissä ajoin ennen kisoja, että se iho on hyvä ja kostea ja että se kisaväri tulee silleen tarttuu tasaisesti ja näyttää nätiltä. Vanutuppoja, nämäkin on kisareissulle. Tällainen kasvotrimmeri tai siis niinku semmonen, millä voi ottaa karvoja naamasta. Tää on niinku oikeesti kulmakarvoille, mutta niinku sitä kisameikkiä varten, kun se on tosi tumma se meikkivoide, niin sit mä otan villat pois naamasta. Hammaslankoja. Hirveä sönkötys, anteeksi. Sitten hammastahnaa. Ja pumpulipuikkoja. Käsipesejä. Tämmösiä mini. Kookos ja joku blossom. Sitten pari meikkijuttua. Concealeri, kun tää nyt on nimeltään. Ja sitten ripsiväri tää Sky High violetti. Mä viimeisenä suolahteen meidän äitin luokse koirille pikkunamusit. Joo. Niin tällaiset ostokset nytten. Yllättävän paljon nyt tuli osteltua, vaikka piti vaan muutama juttu hakea, mutta joo. No niin, tänään onkin jo lauantai-päivä. Mä en jaksanut kuvata enää silloin perjantaina. No ei siinä hirveästi kyllä mitään erityistä tapahtunutkaan. Eilen oli kyllä taas tosi väsypäivä. Ja no nyt tää dieetti alkaa näköjään potkimaan jonkun verran, mutta ei se mitään. Tässä ei ole enää kauaa noihin mun ekoihin kisoihin. No mulla oli eilen illalla koko kropan hieronta, semmonen 2 tunnin hieronta. Teki ihan sikaa hyvää, niin kuin ihan kropalle ja mielelle. Ja tänään pitkästä aikaa vihdoin paino tuli alaspäin ja oli alin paino, niin siitä tuli kyllä ihan superhyvä fiilis. Ja jaksaa painaa. On kyllä nähnyt koko ajan, että kunto kiristyy, mutta se paino on nyt vähän tuossa junnaillut jonkun aikaa, niin mä voisin nyt alkaa lopettaa tämän videon tähän. Painakaa tykkäystä, jos tykkäsitte, ja tiliä seurantaa, ja nähdään sitten seuraavassa videossa. Moikka!